Ei oo. Tässä on mun best friends, Mara ja Eki. Me hengattiin usein tällaisissa mestoissa ja me koettiin yhdessä legit kaikki. Ja tässä on mä. 10 years ago, heartbroken. Olin eronnut just mun sen aikaisesta tyttöystävästä Liisasta. Mut mä olin saanut just levydiili ja striimit alkoi vihdoin ole kunnolla nousussa. Sen lisäksi mun frendi Jaden oli antanut mulle Hemoleijon birthday Pikachu. What's up, brother? All good? Yes, sir. Tsiikatkaa tää. Tsiika. Kelatkaa, että Jadenilla on tästä PSA 10. Niin se on tätä meitsille for free, kun säädin sille niitä veijahommia. Mitä for free? Toi on kyllä törkynen, no cap. Sä vaan tosta for free. Tommy. Oliks meillä stuu tällä viikolla, Mara? Meidän I've been riding hard fucking settiin Liisasta. Liisa? Eikö sun pitäis olla over tosta break-upista? Koska sit joo, tässä stodissa on muitkin bämi. Muihin stodissa. Niin. Torstai mennään ineen isosti väliin. Silloin on free. Täytyy vaan säätää jostain pikkustäkki, että saadaan vähän valkoista, okei? Okay? Todellakin. Ja eilen laitoin Bogon laulaa ja meni tyhmäks, veli. Mä kokkasin pari törkystä 808 biittiä. Ja musta tuntuu, Underflow, mun biitti, paskaks, veli. Vittu sä katot. Mä kysyin, vaikka mä tunnistin heti Fluge äänen. Me oltiin aiemmin frendejä, mutta Fluge was the reason, miksi me erottiin Liisan kanssa. Ja nyt se Son of a Bitch oli vielä julkaissut distrakin musta. Vittu mä vihasin sitä äijää. Mitä, eikö sulla shareattu tätä? Shareattu mitä? Fluge-keessa sun nauran. Mä yritin kuitenkin unohtaa Flugea ja keskittyä herkkään erobiisiin, jonka mä olin luvannut labelille. Eki ja Mara oli kuitenkin sitä mieltä, että mun olisi pakko vastaa Flugelle tai mun aura olisi lopullisesti mennyttä. Vittu ei, että mä oon yrittänyt järjestää asioita niin, että mä saisin tämän break-up-biisin valmiiksi nyt, mutta koko ajan mun space vaan vittu viedään. Fucking heinios, mä en jaksa. Mikä vittu break-up? Sun on pakko vastata Flugelle. Come on, dog, ja kai sä hiffaat, kaikki sun striimatummat biisit on I made it rappi. Fuck him off, man! Yes! Ja jäbät oli oikees. Mun piti paskoa Fluge, mutta en mä tiennyt, että tästä tulisi next level shit. Sä panit Liisaa, ai jaa. No mitä mä voin asialle tehdä? Se vitu pikku huoro tuu käymään Pasilas. Mä vittu shänkkää äijää. Paskaaks? Vitu pelle. Mä paskan sut. Fuck Ando. Sun pitää vetää toi with attitude, hä? Ei tuo relatable, jos sä vedät sen tolleen matalalla energialla. Hiffaat sä? Sun pitää räppää, broidi. Eli helppo sanoa, sun auraa ei oo keissattu vittu. Äijä muutenkin ampaa rastafareille. Tuu vetää tätä valkosta, niin saat vähän sitä konfidenssia. Mä vastasin, että hell no. Hard drugs, not for me, bro. Ei sä tiedät, mä en doppaa muut kuin vihreät. Anna olla. Niin susta on tullut vihreiden kansanedustaja. Tuu vetää tätä valkosta. This is the shit, dog. Kaikki on kyllä oikees, vittu. Pull yourself together, man. Cola? Can't go wrong. Pick my thing. Come on. Come on, serkku. Vedä. Fuck this shit. Vittu! Äijät, mä sanon teille, tää on viimeinen kerta, kun mä aurakeissa. Mara, tuu! Mennään! Say less. Anna mulle. Okei, Fluge, Oots valmis, Nyt tulee vittu! Fluge, mä takas. Mä syön sut, Fluge. Vittu syön sut, Fluge, Vissi hiffaa, et mun aura ei voi keissaa. Kutsit pääs kaulas, jätpäkin mä chaseaan. Tiedän, et sä haluut to the top niinku meitsi. Mun barsa vitun terävinen, piltää niinku veitsi. Pistän sut kylmäks, mä oon strapped up. Pari bluntti sitten, mä oon fucked up. Katkos mä kohdas mulle, et mä oon vitun paha. Säkin ihan pillu äijä, elät oman veijas rahaa. Tiputan suuhun magazinen Draco. Mulla on chopper facts, glissi clock, tunku volcano.
sanot, että sulla on racks, vaikka sä oot fucking lameboy. Pikku poika meny himaa, kaiva kaapista Gameboy. Meikästäkää grabba bagi, te vitust money-bämmät mun ympäril. Liisa ei oo mun hani, men tyhmäks roppaan bänkin matkaa. Murhaan suu isä, sen jälkeen dansaa hauda. Meitsi reviri on itä, ai mitä sä kelaat kun tuut aukomaan päätä. Tiedät et mulla on kaula siihen vittusti jäätä, jos sä poika et oppi mikä täällä on hierarkia. Lupaan et tuut kun Marta viel meitä jumalia. On guard, pikkuämmä. Kuka tuo sä? Mitä vittu, Broidi? Ihan törkystä setti, terve! Mä en legit tiedä, voiko tota julkaista. Sillä joo, keissaat kyllä Fluge Aura ja tälleen, mut tästä voi tulla hemokeissi. Vittu äijät, meitä seuraa back, meitä seuraa niin back, se pikkuemma on paskattu, hää? Niin onkin. Kuuntele, träkki droppaa huomenna ja Fluge nukusi silmät auki. Nuku silmät auki, vittu. Tää ei nuku ollenkaan. Tää sitten nuku ikuisesti, vittu. Hei, ihan hauska läppä, mut toi oli legit laiton uhkaa. Mä julkaisen IG nyt. Mun Aura ei keissata enää. Just Ja hei, näin. miksi sä träkki heti? Miksi sä heti se träkki? Huomen release. Yes. Vittu Fluge, mä otan sut. Tää vittu. meni kiinni jo, mut mennään ylös, äijät. Mennään. Andre Jokinen, sinua epäillään 2 murhasta, huumausainerikoksesta, kunnianloukkauksesta ja törkeästä ryöstöstä. Sinulla on oikeus vaieta ja hankkia asianajaja. Broidi. Menikö vannoksi? Se oli siinä. Jos mä voisin mennä back in time niin ja laittaa sitä biisiä ulos. What I done is did. Ja ainoa asia, mitä mä voin tehdä, on oppia mun virheistä. Mä pääsin kuukausi siitä ehdoalaseen. Ja jos mä jotain oon oppinut, niin sen, että kosto ei ikinä ole ratkaisu. Älä ota sitä lainia, bro. Älä ota. Me voidaan aina palata oikealle tielle ja unohtaa tää gangsta shit.